Teemu Rannikko, kaiken aitojen korisliigan syöttötilaston kärkeen tänään. Minkälaiset on fiilikset ennätyksen synnyssä? No ennätyksessä tietenkin hyvät fiilikset. Se, että nilkka meni heti peilailussa, niin siitä huonot fiilikset, mutta tietenkin tommonen hieno juttu, että pääsee tommosen tilaston kärkeen, mikä on kuitenkin itselle syöttäminen ollut aina se hienoin ja mukavin juttu, niin nyt tehnyt jonkunnäköistä historiaa siinä, että tietenkin se semmoisia asioita varmaan, mitä uran jälkeen sitten ehkä arvostaa vähän enemmän ja pari peliä sitten en edes tiennyt tämmöisestä mahdollisuudesta, niin mut onneksi on sosiaalinen media, niin sieltä näkee kaiken näköistä ja tietenkin hienoa, että se syntyy tänään. Ja minkälaisia ominaisuuksia tarvitsee, että tulee hyväksi syöttäjäksi? No varmaan hyvät pelikaverit, että ne tekee koreja, että saa syöttöjä, mutta mä tiedän, mikä se tärkein ominaisuus on, että kyllä nyt pelin lukeminen tietenkin on se ja se, että pitää pystyä niin kuin monipuolisesti syöttämään, että ei se ole pelkästään yksi tapa syöttää sitä palloa, että kuitenkin eri tilanteissa pitää olla erilainen syöttö ja se, että miten pystyy vähän lukemaan sitä puolusta ja siinä varmaan ehkä se suurin ero on, että kyllähän kaikki koripallot osaa syöttää, ja siitä toki kaikki osaa myöskin heittää, että se vaan, että sä saat syöttää oikeaan aikaan ja oikeaan paikkaan, että ehkä varmaan se peliluku siinä mielessä se tärkein juttu. Ja sulla on ollut pitkä ura, ja silloin kun pääset piilosteissa, niin silloin jo syöttelit alley-oop donkkeja suomalaisille pelaajille, kuten esimerkiksi Timo Parviaiselle, niin mikä siinä muistoi siitä ajasta? No joo, mennään ajassa aika paljon taaksepäin, täytyy mennä vuosi 98-99 ja tosiaan Timo Parvianen tuli silloin Helsingistä Turkuun ja oli aika hyvä sellainen akseli mun kanssa, että oli urheilullinen kaveri, kenen pystyi syöttää tuonne korin päälle ja se oli kuitenkin aika ehkä harvinaista, että suomalaiset sitä niin paljon teki, mutta Timon kanssa se onnistui ja seuraavana vuonna sitten taas Laaksosen ja Samin kanssa syöttö tai yhteispeli toimi tosi hyvin. Toki Sami ei tiedä, onko ikinä donkannut, että ei voinut hirveän korkean syöttää, mutta oli taas sit muussa varmasti niinku paras, kenen kanssa on pelannut yhteen, jos ajattelee niin ihan 2-2 pelaamista. Ja mitä sä oot sun pitkän uran aikana kehittynyt syöttäjänä itse? No varmaan siinä, että on pystynyt monipuolistumaan tai vähän monipuolistamaan sitä syöttämistä, että jos ajattelee sitä mennä ajasta taaksepäin, niin se oli yleensä vaan, että syötti sillä isolla miehellä, ketä se screenin teki tai jollekin tietylle. Nyt ainakin musta tuntuu, että pystyy niinku lukemaan sitä peliä vähän enemmän ja löytää ne heittäjät sieltä kulmista, jos sieltä tulee joku auttamaan siihen ison miehen ja tällaista. Ja varmaan totta kai sit kokemuksen myötä tulee kans jotain siihen, että ehkä nuorempana ei välttämättä kaikki syöttöjä uskaltanut antaa ehkä ja näin, että nyt totta kai niitä tulee niitä menetyksiä kans välillä, mutta kuitenkin vähän ehkä vapaammin pystyy pelaamaan myöskin tällä hetkellä ja tietää mitä siellä kentällä pystyy tekemään ja mitä ei. Että se on kuitenkin aika tärkeä asia, että jos joku asia toimii treeneissä, niin kyllä se pelissäkin toimii, mutta niitä pitää vaan koittaa ja välillä ehkä valmentajat vähän käy siitä kuumana, että miksi tollainen syöttö, mutta se on kaikki prosessia. Ja minkälaisia neuvoja taikuri antaisi tämän päivän junnuille, että mitä niistä tulee yhtä hyviä syöttäjiä kuin sinä? No varmaan se, niin kuin, että uskaltaa pelata ja se, että niin kuin itse ainakin saanut paljon siitä, että on katsonut pelejä. On se sitten niin korisliigaa tai euroliigaa tai NBAta tai mitä vaan, että minkä takia se, että minkä takia joku asia tapahtuu, että minkä takia joku ei ihan vapaa ja miten se pallo siinä syötetään. Että totta kai kaikki trillit, mitä treeneissä tehdään ja sitä kautta niin kuin paranee syöttötekniikat ja syöttäminen yleensäkin. Mutta sanoin aikaisemmin, niin se pelin lukeminen on aika iso osa tuota pelaamista, niin sitä kautta kun katot peliä ja yrität vähän edes analysoida sitä, niin sitä kautta voi tulla paremmaksi syöttäjäksi jo sillä. Ja totta kai sitten se että sä uskallat syöttää, että totta kai välillä se menee seinille tai siinä tulee harhasyöttö, mutta silloin myöskin pitää pystyä oppimaan, että toi syöttö ei mene perillä tuolla tavalla, että pitää antaa joku toinen syöttö tai sitten pitää katsoa joku toinen kaveri, ketä on vapaana. Että kyllä siellä niin kuin faktaa se, että siellä joku on aina vapaana, että pitää vaan löytää, että kenen se pallo pelataan. Ja sitten jos on hyvät kaverit ympärillä, sitten tekee koreja ja sitten pääsee tämmöisiin historiankirjoihin. Ja silloin vielä palataan sinne sun nuoruuteen ja junnuvuosiin, niin oliko ketään siis suomalaisia pelaajia, jotka pelas korissa tai ulkomailla, joita sä katsoit, että hei, toi syöttelee hyvin, että tosta mulla on opittavaa kanssa? No kyllä niin aina Kari-Pekka Klinga on ollut sellainen nuoruusvuosien idoli ja veren pelejä paljon kattelin, mutta jos mennään tuohon syöttämiseen, niin kyllä Niiräsen Pete sitten taas oli niin kuin aikansa edellä,
edellä mun mielestä silloin 90-luvun alkupuolella, että hänen kuitenkin edelleen yhden pelin syöttöennätys nimissä ja oli niinku sellaista vähän uudenlaista pelaamista ja piti vähän hauskaa siellä kentällä eri tavalla, mitä ehkä ennen sitä. Ja Niiraselta paljon varmaan oppii saanut ihan katsomalla hänen suorituksia, että ne on niinku ne kaksi Suomen kenttiä ja sitten varmaan silloin nuoruudessani Isaiah Thomas oli NBA:ssa sellainen ja totta kai Magic Johnson, mutta ne jäi niinku, se oli enemmän semmoista wow-ilmiöä, ettei niinkään, että toi on mahdollista, että se korisliiga tai SM-sarja ehkä oli silloin nimike, niin niitä tuli katsottua paljon ja vähän ehkä yritin oppia jo nuorena niistä sen ajan huippupelaajista.